Ba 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 ba. Vaan ruvetaan toimittaa. Bo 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 bo. Niin. Noniin, nyt se ainakin käy. Siinä on punainen valo. Pitääkö niitä kaikki lukea? Miksi? Ei se toimi niin. Mä menen kyllä tää. Kysykö kukaan ei muista lukea? Opa, mä voin lukea. Mä muistan lukea. Koska mä keskityn, koska kenraaliharjoitukset menee aina keskittyessä. Joo. Okei. Luket valmiiksi. Opa. Ja katsotaan, että luket ei kato killiin. Killiin. Sori, mä toistan itseäni ja teitä. Okei. Sanokaa sitten, kun haluatte, että rupeaa käymään. Voi ei ota toi. Aina löytyy jostain. Ei se niin. Kammuksessa. Vähän voimakkaan paljon. Noniin. Okei, Noin. ne. 5, 4, 2, 1. Oli 2 naapurivaltakuntaa, joiden kuninkaat häikähdyhtyi sotimaan. Oli prinsessa kauneimmillaan ja prinssi mahtavimmillaan. 2 nuorta naitettavaa ja valtataistelu aluillaan. Oli myötäjäisinä hopeaa ja kultaa ja valtavasti hoviruokaa. Mut ei mikään saanut nuoria rakastumaan, sillä prinsessa ei prinssiä huolinutkaan. En huoli mamoista, kun et kruunukaan loista. Tuon prinssin päästä on sillä aivotkin jäästä. Jos hän osoittaa rohkeutta, niin mieltä voin olla muuta. Prinsessa tuo tuittopäinen ei avioon suostunut, vaan kuningas kullanhimoinen oli näin sanansa sanonut. Jos vaikka kultaa saisi, niin ehkä sillä vallat tasaisi. Jos ei poikani miellytä, niin silloin tytärtäsi syytä. Kuningatar tuo rauhan tuoja, hyvä mieli ja sovun luoja. Päätti näin lopuksi ehdottaa, jonka mukaan prinssi prinsessan ottaa. Emme kultaa anna, emmekä sitä valtakuntaasi kanna. Saat tyttäreni ottaa ja onneasi koittaa. Niin me kumpikin voimme voittaa. Pitkään kuningas tuota tuumaili ja nuoria katseli. Niin vain päätettiin julmasti, että nuoret taatusti menisivät naimisiin ja tosirakkaus syrjään heitettäisiin. Prinsessalle hevoskärryt laitetaan ja... Olis toi mun? Kännykkä. Ei se oo sun, okei, okay, Ei se kannata olla. Joo. Niin, prinsessalle hevoskärryt laitetaan ja ritarit nuo uljaa seuranaan. Matkalla häihin kohtas prinsessaa turma. Ohikäärme häneen ihastui ohi lentäessään. Kuumat lieskat oli monen miehen surma, kun ne miekoillaan ryhtyivät liskoa häätämään. Prinsessa oli kauhuissaan. Niinpä hän lähetti linnun matkaan. Tuo lintu pitkään matkasi, nyt sun pitää siepata mut. Ei vielä. Eikö? Se pitää aika sanoa sille linnulle se juttu. Okei, tuo... Ei kun sanot siinä nyt niinku silleen sun. Matkaan lintu selittää. Ja sit lintu lähtee lentoon. Hui! Lintu lähtee pois. Poistuu vähän se. Ja sit tää. Ja nyt lintu jatkaa. Just noin, tuo oli hyvä. Just noin lintu lähtee pois. Tuo lintu pitkään matkasi ja sattumalta prinssin tapasi. Sen verran kun mulla on aina tää tässä kohtaa tosi kamalin osuus. Okei. Kun nuoren prinssin korviin uutinen kantoi, jokin liikahti hänen sydämessään. Hän miekan kohotti ja valan antoi. Vielä lisko tuo kylpee veressään. Prinssi selkeän ratsunsa kiirehti ensin, sanoi. Minä prinsessan kun pelastaisin, ehkä hänen rakkauden voittaisin. Sitten matkaan lähti reippaasti, rohkein mielin ja urheasti. Tuli metsästä velho vastaan. Hänen kädessään oli kumma pullo. Piu, Kiippis ja kulaus. sanoi prinssi. Velholle. Velholta tarjoan liskon lieskoja vastaan. Niinpä ratsulle prinssi huusi. Nyt pian matkaan. Palaneet pensaat sekä löyhkä liskon. Minä vielä ohikäärmeen häntää kiskon. Suu aukolle luolan prinssimme johti. Uskaltaakohan tuonne mennä? Prinssi pohti. Ihme
luola oli murskata prinssin uskon. Mikäs tuo kumma ääni on? Hän peloissaan lähti Liskon löyhkää kohti. Sitten ei aikaakaan, kun prinssi kammioon saapui. Vartioi Lisko pyörtynyttä prinsessaa. Lohikäärme siinä lujaa karjahtaa. Huomasi Lisko prinssin, joka nojasi miekkaan. Henkäisi kerran. Koko keuhkojen verran Lisko. Mutta ei todennäköisesti prinssin naarmuakaan. Sinä et saa häntä minulta viedä. Jos sen teet, en sinua siedä. Matkalla prinssi väliin Suomeen iski. Eli toisen kerran Lisko tuntuta hengähtää. Ja jälkeen iskun Liskon henki. Kiirehti prinssi morsialtaan herättämään. Herää prinsessani. Kaunis prinsessani, puhdas jalokiveni, sinut pelastin tuolta Liskolta kummalta oliolta. Minä rohkeuden näyn ja miekkaasi käytit, et oletkaan aivoton tai prinssi auton, sinun siliksi suostun, jos tois minulle uljaan ratsun. Jei! Matkalla kotiin sylistä. Prinssin rohkean neito rakastui pelastajansa ja häät vietettiin ja he saivat paljon lapsia. Kaikki paitsi Lisko olivat onnellisia. Korkista just Loppu. Okei, hyvä. Loppui. Oliko se siinä? Se oli ollut siinä. Saanko mä kommentoida? No saat kommentoida. Jättäkää se jei pois ja laittakaa joku suomenkielinen juttu. Anteeksi. Mikä jee? Jee. Se voisi olla niinku vaikka jee. Ei niin tuu mitään jeetä. Ei saa tuu jeetä. Mä varmaan makoon siellä kivaa. Noin. Ja nyt sitten. Kuinka takaisin? Siinä menikin 7 minuuttia nyt sitten. Niin siis